No niin, nyt meillä olisi tässä tämmönen peliväliprojekti Yamaha DT. Ja tässä olisi tarkoitus tehdä semmoinen pikku remontti, kun huomattiin, että on pientä tehon puutetta havaittavissa tässä kyseisessä pelissä. Ja tuosta mitattiin sitten puristuspaineet koneesta ja sieltä löytyi alle 3 baaria usealla polkaisulla. Ja huomataan, että silloin se on väliä tää. Kilometreitä on ajettu 18 000, joten pikkuhiljaa alkaa olemaan aika tehdä jotain remonttia tälle kyseiselle pelille. Ja lähinnä mitä tässä nyt tehdään tällä kertaa on vaihdetaan uusi pytty, mäntä, tiivisteitä, kytkin ja vesipumppu. Eli mulla on tässä on tullut pakettina uudet stefat ja sitten tilattiin tämmönen kytkin paketti, missä on uudet jouset, välilevyt ja sitten on noin massalevyt ja sitten on täydellinen tiivistesarja ja sitten on vesipumppu ja sitten on tämmönen perus valurautasylinteri. Tämä ei ole mikään hirveä huippu, mutta ajaa asiansa. Ja sitten meillä on siihen liittyvät tiivisteet ja kaikki muut oleellinen kama. Manuaalina käytetään ihan perus AM6 korjauskirjaa. Siinä on hyvin kerrottu kaikki momentit eri ruuveille ja sitten lähinnä nuo tarkastusmitat. Et siinä oli esimerkiksi noi männänrenkaan välykset minimissään 0,15 milliä ja kuluneessa koneessa on noin millin luokkaa. Niin ennen kuin ruvetaan sovittaa uutta sylinteriä ja mäntää ja männän renkaita, niin mitataan ne renkaiden välykset, että ne on varmasti oikein. Ruvetaan purkaa sitten lisää, että saadaan nuo osat vaihdettua ja ennen kaikkea nuo vanhat osat näkyviin. Joo, nyt ollaan siinä pisteessä, että ruvetaan purkaa tätä konetta ja ihan ensimmäisenä mä haluan nähdä tämän kytkimen kunnon täältä. Eli otetaan ensin tämä tuorevoiteluosio irti, tästä tämä koppa ja tuorevoitelupumppu. Sitten otetaan kiksi irti ja tämä koppa pois, niin me nähdään tuo kytkimen kunto tuolta saman tien. Ja sitten tietysti tästä nämä pakoputket ja muut pitää purkaa pois. Ehkä tää mahtuu tästä välistä tulemaan tää sylkkyy ulos täältä. Katsotaan kuinka paljon purkaa konetta, että joutuuko ottaa ensimmäisen tämän ekan ruuvin täältä irti, että saadaan pikkasen kallistettu, että tämä mahtuu tulemaan tästä, mutta se selvii tuossa kun ruvetaan purkamaan ja kaasari tosiaan pitäisi kans katsoa läpi, että siellä on se on puhdas ja siisti, kun tuossa oli tankin kanssa oli vähän ongelmia, että siinä oli käynyt pieni moka, oli pistetty liian pitkät kateruuvit näille sivuille ja siinä oli sitten käynyt niin, että ne oli ollut liian pitkät ja se oli sitten painanut tankkiin reijän, eli sinne pääsee sitten likaa ja muuta, niin siihen laitetaan nyt sitten toinen tankki paikalleen. Mut joo, ei mitään, lähdetään purkamaan tätä ja katsotaan mitä tää on syönyt. Että
Vähän vaseliinia sitten. Jaa, pitäis ottaa varmaan toi ketju irti, että saadaan. Jees. Ei muuta kuin purkamaan vaan.